Viides evankeliumi. Olen viides evankeliumi. Olen uskovainen, Jumalan lapsi, uudesti syntynyt, pelastettu. Olkaa hyvä, mitä teknillistä termiä haluattekaan käyttää. Olen viides evankeliumi. Ihmiset lukevat minua. He eivät lue Matteusta, Markusta, Luukasta ja Johannesta. He lukevat minua. Yleensä he ovat liian laiskoja avatakseen Raamatun ja lukeakseen sitä. Mutta minua he lukevat ahkerasti ja alleviivaten. Minä vaellan avoinna heidän silmiensä edessä. Minua on sen vuoksi helppo lukea. Ja kyllä he lukevatkin. He kuulevat sanani, näkevät virheeni. Tietävät helmasyntini ja heikkouteni, kristilliset tapani ja tottumukseni. He tietävät, mihin kuppikuntaan kuulun ja mitä ajattelen muista kristityistä. He hymyilevät minulle takanapäin, mutta edessäpäin he ovat juhlallisen näköisiä ja kuuntelevat vaivautuneina todistustani Jeesuksesta. He lukevat minua. Kuuntelevat minua, mutta he eivät pelastu. Miksi he eivät pelastu? Sen vuoksi, että vaellukseni on niin heikkoa ja he näkevät puutteen ja virheeni. Sen vuoksi, että vaikka minä olen velvollinen vaeltamaan niin kuin Jeesus, minä en kuitenkaan vaella niin kuin Jeesus. Ei. Eivät he sen vuoksi torju pelastusta. He ymmärtävät, että olen vain ihminen ja että paraskin kristitty horjahtaa. He eivät pelastu sen vuoksi, että he eivät näe minussa Kristusta ja Kristuksen rakkautta. He näkevät minussa pelkkiä sanoja, omaavan hurskaita tekoja, kaksinaamaisia siveyssääntöjä, tuomion henkeä, vaativia asenteita ja fariseuksen kiihkoa voittaa käännynnäisiä. Mutta he eivät näe minussa Kristuksen rakkautta. Mitä on Kristuksen rakkaus? Se on itse Kristus minussa. Se on pyhä henki minussa. Se on itse Kristus liikkeellä ihmishahmoisena, pisara vettä janoiselle, viileä käsi kuumeisen otsalle, keittolautanen nälkäiselle, puhelin soitto yksinäiselle, kuuntelemista, kun ahdistettu purkautuu, askeleita vankilaan, sairaalaan, kunnalliskotiin. Todistusta Kristuksesta kadulla, baareissa, tanssilavoilla, naapurin halkovajassa, kauppaneuvoksen toimistohuoneessa, venerannassa puliukoille. Se on Kristus liikkeellä ihmisen hahmossa, täynnä itse uhrautuvaa rakkautta. He lukevat viidettä evankeliumia. Minä olen viides evankeliumi. He lukevat, mutta eivät usko ja pelastu. Minä olen viides evankeliumi. Kuin tyhjät kirjan kannet, ilman sivuja, kirjoitusta ja sisältöä. Ihmekö, että he eivät pelastu? He viskaavat kaiken muun yli laidan. He etsivät minusta Kristusta ja Kristuksen pyyteetöntä rakkautta. Jos he sen löytäisivät, niin he uskoisivat ja pelastuisivat. Kristus, armahda minua.